Galaksi koostuu tähdistä, kaasusta ja pölystä, joita pitää kasassa vetovoima. Pienimpien galaksien läpimitta on joitakin satoja valovuosia, ja niissä on noin 100 000 tähteä. Suurimpien läpimitta on jopa 3 miljoonaa valovuotta, ja niissä on yli 1 000 miljardia tähteä. Galaksit luokitellaan niiden muodon perusteella amerikkalaisen tähtitieteilijän Edwin Hubblen 1889-1953 kehittämän järjestelmän mukaan. Galaksien kehityksestä tiedetään hyvin vähän. Ainoastaan se, että ne saivat alkunsa miljardeja vuosia sitten valtavista pyörivistä kaasupilvistä. Kaikki galaksit lähettävät sähkömagneettista säteilyä. Epätavallisen voimakkaasti säteileviä galakseja sanotaan aktiivisiksi galakseiksi. Energia on peräisin niiden keskuksissa olevista hyvin massiivisista, mutta tiiviistä kohteista. Energia on usein valon lisäksi röntgensäteilyn tai radioaaltojen muodossa, ja sen määrä on liian suuri ollakseen lähtöisin tähdistä. Tähtitieteilijöiden mielestä supermassiivinen musta aukko on ainoa taivaankappale, joka voi vapauttaa riittävästi energiaa. Melko vähän energiaa säteilevien galaksien, kuten linnunradan keskuksessa, olisi vain pieni musta aukko. Aktiivisen galaksin ytimessä on pyörivä musta aukko, joka vetää puoleensa kaasua, pölyä ja tähtiä. Läheiset tähdet hajoavat joutuessaan aukkoa kiertävästä aineesta koostuvaan kiekkoon. Kun aine lähestyy aukkoa, se lähettää voimakasta säteilyä, joka saa kiekon loistamaan kirkkaasti. Tietyissä aktiivisissa galakseissa, radiogalakseissa, kiekosta sinkoutuu avaruuteen 2 hiukkassuihkua. Ne muodostavat valtavat pilvet, jotka voidaan havaita vain radioteleskoopeilla. Oma galaksimme linnunrata on spiraaligalaksi, jossa on noin 500 miljardia tähteä.
Se tiivistyi valtavasta kaasupilvestä noin 10 miljardia vuotta sitten. Sen keskellä on tiheä pallomainen ydin, jossa voi tähtien lisäksi olla musta aukko. Ytimen ympärillä on litteä kiekko, jossa on kuumien nuorten tähtien muodostamia spiraalihaaroja. Ydintä ja kiekkoa ympäröi harva, hyvin vanhoista tähdistä koostuva halo. Useimmat galaksit kuuluvat galaksijoukkoon tai ryhmään, jota vetovoima pitää kasassa. Linnunrata kuuluu pieneen ja epäsäännölliseen, paikalliseen ryhmään. Epäsäännöllisissä joukoissa on jäseniä muutamista jopa tuhansiin galakseihin. Säännölliset joukot ovat tiheitä, likimain pallomaisia muodostelmia, joissa on vähintään 1000 galaksia. Suurin osa niistä ellipsigalakseja. Tiheissäkin joukoissa galaksit ovat kuitenkin satojen tuhansien valovuosien päässä toisistaan. Lähekkäiset joukot muodostavat vielä suurempia rakenteita, superjoukkoja. Maailmankaikkeus käsittää kaiken olemassa olevan suurimmasta galaksista pienimpään alkeishiukkaseen. Suurin osa havaittavasta massasta muodostuu tähdistä, jotka säteilevät valoa. Näkymättömät kappaleet voidaan usein havaita niiden lähettämien muiden säteilylajien ansiosta. Erilaisten kappaleiden suuresta määrästä huolimatta, maailmankaikkeus on hyvin tyhjä paikka. Elolliseksi tiedetään vain yksi pieni kolkka. Maa. Maailmankaikkeus syntyi todennäköisesti noin 15 miljardia vuotta sitten tapahtuneessa suuressa alkuräjähdyksessä. Ensimmäisten minuuttien aikana alkeishiukkaset elektronit ja protonit liittyivät yhteen muodostaen 2 kaasua, vetyä ja heliumia. Miljardien vuosien kuluessa kaasusta tiivistyi tähtiä. Tähtien ydinreaktioissa syntyi ja syntyy edelleen raskaampia alkuaineita. Tähtien räjähtäessä alkuaineet sinkoutuvat avaruuteen. Alkeishiukkasia lukuun ottamatta, kaikki maailmankaikkeuden aine koostuu alkuaineista ja alkuaineiden erilaisista yhdistelmistä. Maailmankaikkeus syntyi alkuräjähdyksessä, joka sinkosi ainetta kaikkiin suuntiin. Tuosta aineesta kehittyi nykyinen maailmankaikkeus. Tähtitieteilijät arvioivat sen säteen olevan noin 15 miljardia valovuotta, mutta se laajenee alkuräjähdyksen voimasta edelleen. Maailmankaikkeudessa on galakseja, joissa on miljardeja tähtiä. Tiedämme varmasti, että yhdellä noista tähdistä on planeettoja,
ja yhdellä noista planeetoista, maassa, on elämää. Kosmologia on tähtitieteen haara, joka tutkii maailmankaikkeuden syntyä, suuren mittakaavan rakennetta ja kehitystä. Tähtitieteilijät rakentavat matematiikan avulla teoreettisia maailmankaikkeusmalleja ja vertaavat näiden mallien ominaisuuksia todellisen maailmankaikkeuden ominaisuuksiin. Kaksi tunnetuinta maailmankaikkeusmallia ovat pysyvän tilan teoria, jonka mukaan uutta ainetta syntyy jatkuvasti, jotta tiheys pysyy vakiona, ja alkuräjähdysteoria, jonka mukaan maailmankaikkeus laajenee räjähdyksen seurauksena. Alkuräjähdysteorian mukaan maailmankaikkeus syntyi noin 15 miljardia vuotta sitten. Alkuun se oli käsittämättömän pieni, kirkas, kuuma ja tiheä, mutta sen jälkeen maailmankaikkeus on jatkuvasti laajentunut. Sen säde on nykyään noin 15 miljardia valovuotta. Laajentumisen kuluessa osa maailmankaikkeuden massasta on tiivistynyt lukemattomiksi miljardeiksi tähdiksi. Tähdet ovat muodostaneet galakseja, joita on tunnetussa maailmankaikkeudessa noin 100 miljardia. Galaksit ovat ryhmittyneet joukoiksi, ja ne puolestaan muodostavat superjoukkoja, joiden välissä on valtavia tyhjän avaruuden alueita. Suuri alkuräjähdys tapahtui noin 15 miljardia vuotta sitten. Ensimmäiset vety- ja heliumatomit muodostuivat muutamien minuuttien kuluessa. Ne kerääntyivät kaasupilviksi, jotka noin 14 miljardia vuotta sitten alkoivat tiivistyä oman vetovoimansa vaikutuksesta. Seuraavien 2 miljardin vuoden aikana näistä kaasupilvistä muodostuivat ensimmäiset galaksit. Linnunrata, oma galaksimme, alkoi muotoutua noin 10 miljardia vuotta sitten, ja aurinko syntyi noin 5 miljardia vuotta myöhemmin. Planeetat, myös Maa, tiivistyivät syntyvää aurinkoa ympäröineestä pyörivästä kaasu- ja pölypilvestä. Suuren alkuräjähdyksen ensimmäiset hetket ovat yhä arvoitus. Mutta hetki syntymänsä jälkeen maailmankaikkeus oli todennäköisesti edelleen atomiydintä pienempi. Lähes välittömästi vahva voima ja sähkömagneettinen voima kuitenkin erkanivat toisistaan, jolloin vapautui energiaa inflaatiota varten. Vajaata millisekuntia myöhemmin maailmankaikkeus oli kasvanut 3 kertaa aurinkoa suuremmaksi. Inflaatio sai maailmankaikkeuden koon kaksinkertaistumaan aina sekunnin murto-osan välein. Pysyvän tilan teorian mukaan maailmankaikkeus näyttää aina samalta, katsotaanpa sitä mistä tahansa ja milloin tahansa. Teorian mukaan myös maailmankaikkeuden tiheys pysyy vakiona jatkuvasta laajenemisesta huolimatta. Sen saa aikaan alituiseen jatkuva uuden aineen, vetykaasun,
eli tähtien raaka-aineen synty. Suuren alkuräjähdyksen jälkeen aine, josta myöhemmin syntyivät galaksit, sinkoutui kaikkiin suuntiin. Nykyiset galaksit kiitävät edelleen poispäin toisistaan. Mitataksemme maailmankaikkeuden koon, meidän on pystyttävä määrittämään kaukaisimpien galaksien etäisyys. Tähtitieteilijät tutkivat ja analysoivat galaksien valoa selvittääkseen, kuinka kaukana ne ovat. He arvioivat kaukaisimpien galaksien olevan noin 15 miljardin valovuoden etäisyydellä. Maailmankaikkeus koostuu valtavista galaksien superjoukoista, joita ympäröivät käsittämättömän laajat tyhjän avaruuden alueet. Jokaisessa galaksissa on miljardeja tähtiä. Tähdet koostuvat aineesta, joka rakentuu hiukkasista, jotka ovat aivan liian pieniä ollakseen näkyviä. Protonit, neutronit ja elektronit ovat yleisimmät hiukkaset, ja ne esiintyvät tavallisesti yhdessä atomeina. Protonit ja neutronit koostuvat vieläkin pienemmistä hiukkasista, kvarkeista. Maailmankaikkeuttamme hallitsee neljä voimaa, eli vuorovaikutusta. Vetovoima, sähkömagneettinen voima, vahva voima ja heikko voima. Näitä vuorovaikutuksia välittää ryhmä hiukkasia, joita sanotaan välibosoneiksi. Ne kulkevat aineen muodostavien hiukkasten välillä. Fyysikot yrittävät osoittaa, että kaikki neljä voimaa voidaan johtaa yhdestä ainoasta perusvoimasta.
Vuonna 1905 saksalaissyntyinen amerikkalaisfyysikko Albert Einstein 1879-1955 julkaisi suppeamman suhteellisuusteoriansa. Teorian mukaan maailmankaikkeuden ainoa vakio on valon nopeus tyhjiössä, ja kaikki muu, nopeus, pituus, massa ja ajankulku, vaihtelee havaitsijan näkökulmasta riippuen. Suppeampi suhteellisuusteoria ratkaisi monia ongelmia, jotka olivat vaivanneet fyysikkoja jo pitkään. Teoriaan liittyy tunnettu yhtälö E on mc toiseen, missä energia E on yhtä kuin massa m kerrottuna valonnopeuden c-neliöllä. Kun raketti ohittaa hitaasti planeetan, toinen samanlainen raketti lähestyy liki valonnopeudella. Kun toinen raketti ohittaa ensimmäisen, se näyttää lyhyemmältä, koska kappaleet kutistuvat liikkeensä suunnassa. Kutistuminen liikkeen suunnassa ei näy jokapäiväisissä nopeuksissa, mutta lähellä valonnopeutta se tulee esiin. Aikaa voidaan ajatella pystysuoraan kulkevana viivana. Avaruutta taas voidaan ajatella viivana, joka on aikaviivaan nähden 90 asteen kulmassa. Oma elämänviivasi tai maailmanviiva, kuten sitä myös nimitetään, kulkee jossain näiden kahden välissä. Jos seisot aivan liikkumatta, elämänviivasi kulkee suoraan ylöspäin. Aika kuluu, mutta sijaintisi avaruudessa ei muutu. Jos sen sijaan liikut tasaisella nopeudella tiettyyn suuntaan, elämänviivasi on edelleen suora, mutta ei enää pystysuorassa. Mitä nopeammin liikut, sitä kaltevampi elämänviivasi on. Todellisuudessa ihmiset liikkuvat elämässään erilaisilla nopeuksilla ja siten heidän elämänviivansa yleensä mutkittelevat. Tällä vaalla punnitaan kahta kappaletta, joilla on sama massa. Oikealla oleva aine on radioaktiivista ja siksi pysymätöntä. Se muuttuu vähitellen energiaksi, gammasäteilyksi. Kun energia säteilee ympäristöön, kappaleen massa pienenee. Siksi vaaka kallistuu ja oikea puoli kohoaa ylöspäin. Vuonna 1915 saksalaissyntyinen amerikkalaisfyysikko Albert Einstein 1879-1955 laati yleisen suhteellisuusteoriansa. Hänen mukaansa vetovoiman ja kiihtyvyyden vaikutuksia ei voida erottaa toisistaan, eli ne ovat ekvivalentteja. Hän kuvaili myös, miten vetovoima liittyy aika-avaruuden kaareutumiseen. Einstein osoitti matemaattisesti, kuinka kaikki kappaleet saavat niitä ympäröivän avaruuden kaareutumaan. Tähden tai muun riittävän suurimassaisen kappaleen aiheuttama avaruuden kaareutuminen muuttaa kaiken sen ohitse kulkevan, myös valon kulkureittiä. Valonsäde, joka kulkee paikallaan olevan hissin läpi, etenee suoraviivaisesti. Jos hissiin kohdistuu voima, joka saa sen kiihtyvään liikkeeseen ylöspäin, se vaikuttaa myös hississä olevan henkilön havaitsemaan valonsäteen reittiin. Pienillä kiihtyvyyksillä vaikutus on huomaamaton, mutta hississä, jolla on hyvin suuri kiihtyvyys, valonsäde kaartuu alaspäin. Einsteinin mukaan vetovoiman ja kiihtyvyyden vaikutuksia ei pystytä erottamaan toisistaan. Suuri vetovoima vaikuttaa valonsäteeseen samalla tavalla kuin suuri kiihtyvyys.